Pitiköhän mun tehdä jotain? Mä hain kesäduuniin kaupungille. Miten niitä kesätöitä haetaan? Ohjaamo, ehkä ne osais auttaa. Tervetuloa. Kiva, että sain apua. Muista käydä täällä. Saat apua myös nuorisotalolta. Jännittäminen on ihan ok. Olihan mulla CV mukana. Millaisia töitä teillä on tarjolla? Tämäkin työ voisi kiinnostaa. Moi Jaana täti, otetaanko teille tänä vuonna kesätyöntekijöitä? Kutsumme sinut työhaastatteluun ensi maanantaina kello 10. Mitkä ovat vahvuuksiasi? Vähän jännittää, mutta hyvin menee. Paras jatkaa vielä hakemista. Sait kesätyön, tulet tekemään työsopimus. Aloita työ 1.6. kello 9. Kuka on minua vastassa ja mikä hänen puhelinnumeronsa on? En pääse tänään töihin, olen kuumeessa. Kiitos tiedosta. Moi, kuka perehdyttää minut? Muistathan tuoda verokortin. Juu, mistä mä sen saan? Ahaa, kiitos. Tämähän on oikeastaan aika kivaa. Kiitos työtodistuksesta. Voinko käyttää teitä suosittelijanani? Toki. Vielä ehtii lomailla ennen koulua.